Nyt sellaisen iltasadun, jonka nimi on Jänis ja kilpikonna, kirjoittanut Aisopos. Olipa kerran jänis, joka kehuskeli olevansa nopeampi kuin kukaan muu metsän eläimistä. Kukaan ei voita minua, jänis sanoi. Haastan kenet tahansa juoksemaan kanssani kilpaa. Kukaan metsän eläimistä ei uskaltanut kilpasille, paitsi kilpikonna. Se vastasi rauhalliseen tapansa. Jänis hyvä, minä juoksen kanssasi kilpaa, koska aloitamme. Sinäkö muka, ilkkui jänis, olet metsän hitain eläin. Voitan sinut aivan varmasti, tästä tulee helppo kilpailu. Metsän eläimet muodostivat polulle radan ja niin juoksukilpailu saattoi alkaa. Paikoillanne, valmiit, hep. Jänis sinkautti vauhdilla matkaan ja hävisi näköpiiristä. Kilpikonnakin hankkiutui liikkeelle, se nosti hitaasti jalkojaan ja ivuttautui senttimetri senttimetriltä eteenpäin. Jonkin matkaa juostuaan jänis vilkaisi taakseen, kilpikonna ei näkynyt missään. Hah, olen niin nopea, että voin jäädä niitylle lepäämään, se tuumi ylimielisenä. Jänis istasti alas ja päätti ottaa pienet nokoset. Sillä välin kilpikonna kulki eteenpäin askel askeleelta. Jänis torkkui niin sikeästi, että unohti ajan kulun. Kun se viimein heräsi päiväuniltaan, se huomasi kilpikonnan olevan jo aivan maaliviivan tuntumassa. Jänis ponkkaisi aloilleen ja juoksi täyttä vauhtia ottaakseen kilpakumppaninsa kiinni. Mutta turhaan kilpikonna asteli jo maaliin. Se oli voittanut kilpailun hitaasti, mutta varmasti. Eläimet hurrasivat. Jänistä harmitti. Se tajusi olleensa ylimielinen ja liian varma omista kyvyistään. Siitä päivästä lähtien jänis ei enää kehuskellut nopeudellaan. Kilpikonna oli näyttänyt sille, että vikkelät jalat eivät tee kenestäkään muita parempaa. Sitten close up. Otetaan joku toinen, tietenkin.
kellossa. Kelluva munaliikko vakuutti ja pani saksiinsa liikettä. Saapui norsliivejä kyselemään. Ei tullut liivejä, kaakatti sorsa. Tuli hiiskatin hyvä tennismaila. Voi hyvänen aika sinua, vai tennismaila? Vanna syksy omas toitotti. Ina on tennistä, te uimaust. Tapahtuu. Laattonokka naksautti ja viritteli mittanauhansa. Kolmen päivän kuluttua norsa saapui uimausia noutamaan. Ei tullut housuja, sorsa ilmoitti. Tuli teltta. Tulen hulluksi, kärsäni ehkä törähti. Täällä on muutenkin riivatun kuuma. Teltassa sulaisin harmaaksi lätäkyksi. Te henkselit. Kernaasti puolisukelta ja paukautti ja kelasi karulankaa. Tallusteli norsu henkseleitä hakemaan. Ei tullut henkseleitä, sorsa totesi. Ja tömisti tiensä. Norsu palasi pian takaisin mukanaan iso vyyhti narua. Sorsan vanhasta pyykkikorista tehtiin matkustamo ja se kiinnitettiin naruilla kuuma ilmapalloon. Kiviä sidottiin kodin reunoille painoksi ja korin ladottiin kilokaupalla banaaneita. Sitten sytytettiin nuotio ja täytettiin pallo kuumalla ilmalla. Norsu kapusi koriin ja nousi pallollaan kohti korkeuksia. Siellä se lensi ja muisteli rakasta vaimoaan. Norsu näki kaiken, mitä pitikin. Reevän viidakon, savannin, mutaisen joen, sinisen taivaan ja tuoksuvan maan. PS. Koska norsu ajatteli olevansa taivaalla paljon lähempänä vaimoa kuin maan päällä, se lentää yö. Jos näet norsun liitävän pilvien rajassa naakapallollaan, huiskauta sille. Norsut eivät tule mistään niin iloisiksi kuin huiskuttamisesta. Jos taas näet sorsan, älä huiskuta. Sorsat eivät säikädä mitään niin paljon kuin huiskuttamista, mutta ennen kaikkea katso eteesi, että et liukastu banaanin kuoreen.
Minä taidan tehdä jotakin hauskaa. Ja yksi kiraavi jäi lämpöpatterin luokse ja pikku siraavi oli jäänyt puurlautasen luokse ja kiraffi oli jäänyt kioskille faffan luokse. Mutta kolmas kiraavi, se jonka nimi oli pelkkä kiraavi, lähti Petterin kanssa tekemään jotain hauskaa. Heti kun kiraavi ja Petteri astuivat pihalle, kiraavi muuttui puuksi ja Petteri sai kivetä puuhun ja muuttui linnuksi, mutta semmoiseksi linnuksi, joka pitää enemmän puussa istumisesta kuin lentämisestä. Ja kiraavin mielestä oli hauska olla puu, sillä se piti linnuista ja eritoten Petteristä ja lauluista se piti ja itsekin se oilasi sillä lailla kuin puut oilaavat, sillä vaikka kiraavi oli pelkkä kiraavi, se piti kovasti oilaamisesta. Illalla Petteri meni huoneeseensa ja sanoi kiraaville, joka oli jalkoja lämmittelemässä. Kaikki mokomiin, sanoi Petteri, mutta minä menen nukkumaan. Ja neljäs kiraavi sanoi, hyvää yötä, sillä se osasi käyttäytyä hyvin. Minunkin jalkani ovat tarpeeksi lämpimät nukkumista varten, se sanoi sitten ja meni nurkkaan, asetti päänsä kattolampuun ja puhalsi sähkövalon sammuksiin ja rupesi porisemaan Petterille uniloruja. Sitten kiraavi ja Petteri näkivät yhdessä unia, ja kiraavi kertoi Petterille, että ne neljä kiraavia olivat vain yksi ja sama kiraavi. Ja se yksi kiraavi oli samanlainen kuin Petterikin, että se piti aamulla aamupuurosta ja päivällä jaffasta ja iltapäivällä puun olemisesta ja linnuista ja illalla nukkumisesta, ja että kaikille asioille oli oma aikansa. Sitten se sanoi vielä, että oli olemassa ihmisiä, jotka syövät väärän kiraavin kanssa, jotka ratsastavat aivan väärällä kiraavilla, jotka pitävät ihan väärän kiraavin kanssa hauskaa ja näkevät unia kerta kaikkiaan väärän kiraavin kanssa. Ja pahinta oli, että ne olivat sellaisia ihmisiä, jotka ei uskonut kiraaveihin ollenkaan, saati sitten siraaveihin. Tämä vika on todellinen prinsessa, ja tämän on kirjoittanut Hans Christian Andersen. Thank you.
siinä oli